kaikki tähän videoon. Tänään mä näytän miten mä sisustan LPS-huoneen. Joo. Ja mä en enää jaksa tehdä tätä videoa, koska täällä videossa on ollut niin paljon bloopersia. Pilavia syötä sille. Hitsi, tää on mekko. Joo, ja aloitetaan. Mä oon aloittanut silloin sängystä. Otetaan toi pois. Tämä on sänky. Ei oo ikinä nähty mun Petsi-videossa tai mun ekassa sarjassa. Jotta se ei onnistu. Sitten laitetaan se tänne. Näin. No, mä laitan sen Petsi tänne. Siinä mä näytän, miltä se näyttää. Siis joo, ja sit ehkä työpöytä olisi hyvä. Tai nalle. Siihen sänkyyn. Tänään on näyttää Five Nights at Freddy'ltä. Nyt ei silleen. Se on sen toinen. Ja sitten ehkä työpöytä olisi hyvä. Ja sitten tietokone ja sitten vielä tuoli. Mä näytän sitten kohtaa. Mä näyttää sit meikkipöytä olisi hyvä. Näin ei sit vaatekaappi, jossa on ne vaatteet mulla, mut eihän se haittaa, että mä laitan huivin paremmin. Ja muutan tän lasien paikkaa. Kun se rosetteja hysyttäis. Näin. Joo. Ehkä tää olisi hyvä huone. Ja vois tehdä sellaiset lelut. Joo, kaikki lelut. On ainakin jossain. Mun kaikki petsit on laukussa. Siis voisin tehdä kaikki lelut. Olisi laukussa. Tällainen. Näin. Ja sit mä aina laitan tähän. Ja sit mä näytän miltä se näyttää. Joo. Täältä se näyttää. Ja täältä se näyttää tälleen. Miksi mä vaan katson yhtä pistettä? No, kiitos kun katsoitte tätä outoa videota. Ja ai, vitsi, miksi mä painan tää Petsiä, kun ei se jaksa kuntoon. Ja heippa! Tiedätkö?